Moje tringuada. Ne vigara buku nekten. Kuro mi će biti on. Mure kuro ja hivea. Da taksi. Taksi vaihdas. Meni hyviä. Siitä puolesta mä voin oikein hyviä. Sitten mä oon parisuhteessakin. Mun poikaystävä kyllä haluaa olla näissä videoissa, mutta kyllä mä se voin kertoa, että mä oon parisuhteessa. Ja muutenkin mulla menee oikein hyvin ja mulla on tuossa ensi torstaina mä osallistun yhtään musikaaliprojektiin, niin mä sen esitys on ensi torstaina ja se vähän jännittää, mutta kyllä se menee oikein hyvin. Ainakin mä luotan siihen. Ja eipä tässä oikein muuta tällä erää, että tykätkää ja tilatkaa, jos katsoitte loppuun asti ja kommentoikaa. Nähdään ensi videossa. Moikka!